Meillä on vielä monta kiinnostavaa esitystä tulossa ja ollaan liukumassa kohti vähän seuraavaa aihepiiriä, eli kulttuurilähete ja resepti ja kulttuurihyvinvointituote kokonaisuutta. Ja vielä hetki odotetaan ja järjestäydytään. No niin, sitten vaan kaikki paikoilleen. Meillä on tiukka aikataulu tässä vielä ennen lounasta, niin sitten pääsette vähän huahtamaan. No niin. Sitten jatketaan ohjelmaa ja seuraavaksi meille tulee puhumaan kulttuurihyvinvoinnin asiantuntija Liisa Laitinen Turun ammattikorkeakoulusta ja sieltä Taideakatemiasta. Ja Liisa esittelee meille kansainvälisen taidereseptihankkeen konseptointia ja arviointia. Ja tervetuloa Liisa tänne eteen, ole hyvä. Hienoa, kiitoksia. Eli kuten Annis jo esittelikin, niin mä oon Liisa Laitinen ja työskentelen kulttuurihyvinvoinnin asiantuntijana Turun AMKin Taideakatemialla. Ja nyt tänään esittelen täällä sitten tämmöistä meidän vuoden alussa startannutta uutta kansainvälistä taidereseptihanketta Arts on Prescription in the Baltic Sea Region, jossa itse toimin täällä meidän Turun AMKissa niin sisältöjohtajana. Ja tässä on nyt kyseessä tämmöinen kolmivuotinen BSR Interreg-rahoitteinen hanke, jossa on mukana 7 Baltian meren alueen maata. Ja tässä mun esityksessä mä esittelen ensin ihan yleisesti tätä hanketta yleisellä tasolla, mistä on kysymys, millaista kehittämistyötä hankkeessa tehdään, millaista taidereseptimallia tai konseptia tässä hankkeessa valmistellaan. Ja sitten sen jälkeen mä avaan vielä vähän tarkemmin tähän hankkeeseen liittyvää arviointikokonaisuutta, jonka vetovastuussa me Turun AMKissa nyt sitten ollaan. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, mihin tämä 20 minuuttia riittää, mutta ajattelin, että nostan vielä ihan lyhykäisesti esiin pari hankkeen viestintää ja materiaalien tuottamiseen liittyvää tehtäväkokonaisuutta, joista mä ajattelin, että voisi olla hyötyä myös tätä hanketta laajemmalle porukalle myös täällä Suomessa. Ja mistä tässä projektissa sitten on kyse? Pähkinänkuoressa tiivistäin. Tässä hankkeessa kehitetään, pilotoidaan ja arvioidaan taidereseptimallia 5 maassa. Tässä hankkeessa valmistellaan tämmöinen manuaali, practitioner's guide, taidereseptimallin käyttöönoton tueksi. Se on verkkosivupohjainen ja se tulee olemaan avoin kaikille toimijoille tämän hankkeen päättymisen jälkeen. Sitten tässä hankkeessa järjestetään myöskin koulutusta, joka tukee myös tätä taidereseptitoimintamallin käyttöönottoa ja järjestämistä ja myös sen arviointia. Tässä hankkeessa luodaan myöskin arviointimalli toiminnan arvioinnin tueksi ja mä tästä tosiaan kohta kerron pikkuset tarkemmin. No sitten tässä hankkeessa myöskin tuotetaan paljon viestintämateriaaleja, joista osa myöskin käännetään suomeksi. Ja sitten vielä tässä hankkeessa pyritään myös edistämään taidereseptimallin laajempaa käyttöönottoa tukevien rakenteiden ja rahoitusmallien kehittämistä. Eli tavoitteena on levittää ja juurruttaa tätä toimintamallia myös uusille alueille ja myöskin sellaisille alueille, jossa tämän hankkeen aikana tätä taidereseptitoimintaa ei ole pilotoitu. No sitten lyhyesti tästä itse taidereseptimallista tai konseptista, jota hankkeessa kehitetään. Eli tämän toimintamallin tavoitteena ja tarkoituksena on tukea ja edistää ihmisten mielenterveyttä ja mielen hyvinvointia. Ja me kytkeydytään nimenomaan terveyden edistämisen näkökulmaan. Ja tämän meidän toimintamallin taustalla on tutkittu tieto siitä,
että taidetoimintaan osallistuminen ja nyt erityisesti ryhmämuotoiseen taidetoimintaan osallistuminen voi monin tavoin olla hyödyllistä mielen hyvinvoinnille ja se voi myös ennaltaehkäistä mielenterveyden haasteiden kehittymistä ja pahenemista. Ja tämän meidän taidereseptitoimintamallin taustalla on myöskin ymmärrys hyvinvoinnista ja terveydestä, joka painottaa sosiaalisten tekijöiden merkitystä. Eli meillä on kytkös laajempaan niin sanottuun social prescribing-viitekehykseen. Ja tämän toimintamallin perusideana on ohjata lievistä mielenterveyden haasteista kärsiviä ihmisiä ryhmämuotoiseen taidetoimintaan. Ja meillä nyt tässä hankkeessa kohderyhmänä on pääosin työikäiset aikuiset, joilla on lieviä mielenterveyden haasteita, kuten ahdistusta, masentuneisuutta tai stressiä, tai sitten yksinäisyyttä, joka on usein yhteydessä mielen hyvinvoinnin haasteisiin. Parissa maassa meillä on mukana myös hieman nuorempia osallistujia, eli 16-vuotiaita tai sitä vanhempia. Ja nämä taidetoimintaryhmät, joihin ihmisiä ohjataan, ne kokoontuu 8-12 viikon ajan 1-2 kertaa viikossa ja aina 2-3 tuntia kerrallaan. Ja nämä ryhmät on pienryhmiä, niissä on osallistujia semmoinen 8-10 henkeä. Ja ryhmiä ohjaa taiteen ammattilaiset tai kulttuurin ammattilaiset. He voi taiteilijoiden lisäksi olla myös esimerkiksi museolehtoreita. Meillä tehdään aika paljon museoiden kanssa tässä yhteistyötä myöskin. Ja näitä taidelajeja on useita. Siellä on ainakin musiikkia, teatteria, kirjallisuutta, luovaa kirjoittamista ja visuaalisia taiteita mukana. Ja jokainen näistä ryhmistä pääsee tutustumaan ja työskentelemään 3-5 eri taiteenlajin parissa. Ja meillä on tehty tämmöinen ihan selkeä linjanveto siinä, että nämä interventiot ei ole terapiaa, eikä tietenkään koskaan korvaa mitään tarvittavaa lääkehoitoa tai muuta hoitoa. Eli kuten jo sanoinkin, niin me kytkeydytään ennaltaehkäisevään terveyden edistämisen näkökulmaan. Ja nämä meillä kohderyhmänä olevat ihmiset ei ole tämmöisiä niin kuin paljon palveluita tai raskaita palveluita tarvitsevat ihmiset. No sitten näistä ohjausmekanismeista. Miten ihmisiä näihin taiden toimintaryhmiin ohjataan? Mistä sen lähetteen tai sen reseptin voi saada? Niin meillä nämä ohjausmekanismit nyt vaihtelee melko paljon maittain. Eli tämän lähetteen tai reseptin voi saada yleisimmin sosiaali- ja terveyspalveluiden kautta. Myöskin yhdistykset voi näitä lähetteitä antaa. Sitten nämä nuoremmat osallistujat voi saada sen lähetteen myös koulun kautta, esimerkiksi koulukuraattorilta tai koulupsykologilta. Ja sitten Tanskassa on kokeiltu aiemmin jo tämmöistä mallia, missä sen lähetteen voi saada työvoimatoimiston kautta. Ja tätä mallia nyt he haluavat sitten tämän hankkeen aikana myös vielä edelleen kehittää. Eli tosiaan hyvin moninaiset ovat nämä paikat, mistä sen lähetteen voi nyt sitten saada. Ja tässä meidän taidereseptimallissa keskeisessä roolissa on niin sanottu linkkihenkilö, link worker, joka on taidereseptitoiminnan paikallinen koordinaattori ja henkilö, kenen luo tämä lähetteen tai reseptin saanut ihminen ihan ensiksi ohjataan. Ja tämä linkkihenkilö ottaa ikään kuin aina kopin tästä lähetteen saaneesta ihmisestä ja toimii välittäjänä ja nimenomaan linkkinä tämän lähetteen antamiseen ja sitten sen toimintaan osallistumisen välissä. Ja tässä meidän mallissa nämä linkkihenkilöt on myös vahvasti mukana näiden ryhmien toiminnassa, eli he osallistuu taidetoimintaa kunkin ryhmän kanssa. Eli hän on henkilö, joka kulkee sen ryhmän rinnalla koko sen taideprosessin ajan. Ja työnjako muuten meillä tässä hankkeessa menee niin, että taiteilijat pystyvät ihan kokonaan keskittymään siihen taidetoimintaan ja siihen taidetoiminnan ohjaamiseen. Ja sitten nämä linkkihenkilöt tukee ja ovat paikalla, jos siellä tulee esimerkiksi tilanteita, että jollakulla osallistujista nousee vaikka jotain haastavia tunteita pintaan, niin linkkihenkilö on paikalla ja vastaa myös sitten tämmöisten tilanteiden hoitamisesta. Ja se täytyy vielä sanoa, että me ollaan tässä nyt tämmöinen reilu 5 kuukautta hanketta tehty, ja tämä taidereseptikonsepti tai malli on vielä toki kehitteillä, eli ensimmäinen pilotointikierros meillä alkaa nyt tuossa ensi lokakuussa, eli syksyllä. Ja kaiken kaikkiaan meillä on näitä pilotointikierroksia 3,
ja sitten jokaisen pilottikierroksen välissä meillä on mahdollista justeerata ja parantaa vähän tätä meidän mallia arviointiin perustuen. Ja sekin täytyy sanoa, että tämä taidereseptimallin konseptointi on melko haastava homma ollut, koska meillä on mukana niin monta maata tässä hankkeessa ja kaikissa on vähän erilaiset rakenteet. Osassa maista tätä taidereseptitoimintaa on kokeiltu jo enemmänkin ja siellä on paljonkin kokemuksia ja osassa sitten tätä nyt kokeillaan ihan ensimmäistä kertaa ja mitään rakenteita ei ole siellä valmiina. Eli haasteena on ollut se, että me luodaan riittävän yhtenäinen malli kaikille meidän pilotoiville partnereille, jotta esimerkiksi tämän toimintamallin arviointi voidaan toteuttaa luotettavasti. Ja sitten toisaalta taas tämän mallin tulee olla samalla paikallisiin konteksteihin sopeutettavissa ja mukautettavissa. Sitten ihan lyhyesti meidän hankkeen kokoonpanosta ja partnereista. Eli meillä on tässä hankkeessa 13 kansainvälistä partneria 7 eri maasta, eli meillä on partnereita Tanskasta, Ruotsista, Saksasta, Puolasta, Liettuasta, Latviasta ja Suomesta. Ja me ollaan nyt sitten Suomesta Turun AMKin ainoana partnerina mukana. Meidän koordinoivana partnerina toimii Odenseen kunta Tanskasta. Ja nämä muut toimintaa pilotoivat partnerit, ne on pääosin kuntia, kaupunkeja ja alueita. Lisäksi meillä on Saksasta ja Ruotsista mukana tämmöiset kansanopisto- tai kansalaisopisto-tyyppiset oppilaitokset, jotka tekee sitten kuntien kanssa yhteistyötä. Sitten meillä on mukana myös useamman Pohjois-Baltian maan alueella toimiva Northern Dimension Partnership in Public Health and Social Wellbeing Secretariat sekä Puolasta yksi viestintäalan yhdistystoimija, jotka erityisesti nyt sitten vastaa tästä meidän viestintä- ja materiaalien tuottamisesta sen liittyvästä kokonaisuudesta. Ja sitten meillä on vielä Turun AMKki ja meidän lisäksi kaksi muuta korkeakoulua, Etelä-Tanskan yliopisto ja sitten Lithuanian University of Health Sciences. Ja me ollaan nyt Turun AMKkina tässä hankkeessa mukana niin sanotulla tutkimuspartneristatuksella, eli me ei pilotoida toimintaa Suomessa lainkaan. Meidän vastuulla on tässä hankkeessa tehtävä arviointi ja sitten sen lisäksi me ollaan mukana vahvasti tiedon tuottamiseen ja viestintään ja koulutukseen liittyvissä kokonaisuuksissa. Ja tätä arviointikokonaisuutta me tehdään nyt sitten yhdessä näiden meidän kahden muun yliopistopartnerin kanssa. Ja kuten sanottu, niin meidän rahoitus tulee BSR Interregiltä ja meillä on reilut 3,5 miljoonaa euroa nyt tälle 3 vuodelle. Rahaa ja hankkeen toimikausi on tosiaan 2-3 vuoden alusta 2-5 vuoden loppu. Sitten ihan lyhyesti tästä meidän arviointikokonaisuudesta. Eli tämän hankkeen aikana me luodaan arviointimalli, tämmöinen evaluation framework, taidereseptitoiminnan arvioinnin tueksi. Ja tätä mallia kehitetään ja testataan nyt tämän hankkeen 3 pilotointikierroksen aikana. Ja sitten kun hanke päättyy, niin tämä arviointimalli tulee olemaan avoimesti saatavissa ja kaikkien toimijoiden hyödynnettävissä. Esimerkiksi kunnat, kaupungit, yhdistykset voi hyödyntää tätä arviointimallia sitten kun he suunnittelevat tai toteuttaa itse taidereseptitoiminnan arviointia. Ja tämä hankkeessa kehitettävä arviointimalli, se koostuu 3 osiosta tai moduulista. Yhtäältä se keskittyy prosessiarviointiin, eli seurataan sitä, että miten tämä taidereseptimallin implementointi on onnistunut, millaisia onnistumisia ja haasteita siinä on ja miten niitä ratkotaan matkan varrella. Eli tämän prosessiarvioinnin ensisijainen tehtävä on auttaa meitä kehittämään tätä toimintamallia ja rakenteita niin, että tätä toimintaa voidaan järjestää parhaalla mahdollisella tavalla ja myös kestävästi. Sitten tämä meidän toinen arviointiosio keskittyy osallistujien näkökulmaan. Eli me pyritään selvittämään, oliko tällä toiminnalla vaikutuksia osallistujien mielenhyvinvointiin, ja jos oli, niin millaisia vaikutuksia. Eli me keskitytään muutoksiin osallistujien näkökulmasta. Ja sitten vielä me pyritään myöskin saamaan esiin sieltä tämmöisiä mahdollisia mekanismeja näiden mahdollisten muutosten taustalla. Mitkä tekijät taidereseptitoiminnassa voi mielen hyvinvointiin vaikuttaa?
mitä vaikkapa siihen ryhmään liittyviä tekijöitä tai ohjaajaan liittyviä tekijöitä tai siihen itse taiteen tekemisen prosessiin liittyviä tekijöitä voidaan tunnistaa. Ja tätä osallistujien näkökulmaa me kartoitetaan monimenetelmällisesti. Me hyödynnetään määrällisiä menetelmiä. Meillä on siellä muutamia tämmöisiä validoituja mielenhyvinvointiin liittyviä mittareita, joita käytetään. Sitten me käytetään myöskin laadullisia menetelmiä, esimerkiksi fokusryhmähaastatteluja ja sitten näiden ohessa taidelähtöisiä menetelmiä hyödynnetään myöskin. Ja sitten vielä lyhyesti tästä meidän kolmannesta arviointimoduulista. Se keskittyy taloudellisten vaikutusten arviointiin. Eli tässä hankkeessa tehdään perinteistä kustannushyötyanalyysiä ja sitten myös hyvinvointikustannushyötyanalyysiä. Ja tästä taloudellisesta arvioinnista meillä nyt vastaa sitten erityisesti Etelä-Tanskan yliopisto. Ja meillä on hyvin tämmöinen monitieteinen arviointitiimi tässä koossa. Meillä on tässä tiimissä terveystieteilijä, kansanterveystieteilijä, terveyspsykologi, sosiaalialan tutkija, ekonomi ja sitten mä oon nyt taide- ja kulttuuripuolen edustajana sitten mukana tässä tiimissä. Ja täytyy sanoa, että on oikeasti ilo tehdä näin monialaisen ja monitieteisen tiimin kanssa töitä. Ja meillä nyt ensimmäinen versio tästä meidän arviointiframeworkista valmistuu syyskuussa ja me päästään sitä nyt testaamaan sitten syksyn aikana meidän partnereiden kanssa. Ja me tosiaan toteutetaan tätä arviointia nyt kaikissa pilotoivissa maassa, eli me tehdään arviointia 5 eri maassa yhtä aikaa 5 eri kielellä. Ja koska meillä on arviointia mukana tekemässä esimerkiksi näitä haastatteluja paikallisilla kielillä, toteuttamassa myös ei-tutkijataustaisia ihmisiä ja henkilöitä, jotka ei ole aikaisemmin tehneet kulttuurihyvinvointitoiminnan arviointia, niin me myöskin sitten järjestetään meidän pilotoiville partnereille koulutusta ennen tämän arvioinnin aloitusta. Ja muutenkin käydään koko ajan tiiviisti vuoropuhelua meidän pilotoivien partnerien kanssa niin, että arviointimallista tulee ihan oikeasti toteutettavissa oleva. Ja sellainen tosiaan, jota esimerkiksi kunnat tai yhdistykset voi sitten itsenäisesti hyödyntää jatkossa. Sitten mä nostin vielä tähän mun esityksen loppuun ihan pikaisesti esille semmoisia hankkeessa tuotettavia matskuja, jotka on ihan kaikkien toimijoiden hyödynnettävissä ja joista ajattelin, että voisi olla hyötyä myös kulttuurilähetetoimintaa Suomessa kehittäville tahoille. Ja ensimmäinen näistä nyt on meidän hankkeessa tuotettava infopaketti, joka sisältää eri kohderyhmille suunnattuja infomateriaaleja. Meillä on nyt juuri tämän kevään ja alkusyksyn aikana tulossa muun muassa erityisesti päätöksentekijöille suunnatut flyeri, esite ja posteri. Ja tämä flyeri on itse asiassa nyt jo valmistunutkin ja sen ideana on lisätä hyvin tiiviissä muodossa tietoisuutta taideresepti-toimintamallista ja tästä meidän hankkeesta. Myös tämä posteri on itse asiassa nyt jo valmis ja se on myöskin hyvin tämmöinen tiivis tietoisku tästä konseptista. Ja sitten tämä esite, joka valmistuu tuolla syksyllä, niin se avaa sitten laajemmin tätä meidän toimintamallia osana terveyden edistämistä ja myöskin sitten siihen liittyvää tutkimusperustaa. Ja sitten myöhemmin tämän hankkeen aikana meillä on tulossa vielä viestintämatskuja eri muodoissa. On tulossa ainakin videoita, infografiikoita ja tiiviitä tietokortteja. Ja osa näistä info- ja viestintämateriaaleista käännetään myöskin suomeksi, eli esimerkiksi nyt nämä ekat flyeri, esite, posteri, niin nämä tulee myös suomenkielisinä saataville sitten ensi syksyn aikana. Nyt mä tiedän, että triangeli on jo kilahtanut, mutta mainitsen vielä nopeasti tämän meillä tuota työn alla olevan manuaalin tai oppaan tai resepti-toimintamallin käyttöönoton tueksi. Eli myöskin tämä meidän niin sanottu practitioner's guide pitää sisällään paljon todella tämmöistä käytännönläheistä tietoa. Ihan lähtien siitä, että mikä tämä taideresepti-toimintamalli on, kelle se on suunnattu, miksi tämmöinen toimintamalli ehkä kannattaisi omassa kunnassa vaikkapa ottaa käyttöön. Tämä manuaali sisältää myös työkaluja tämän mallin käyttöönoton suunnitteluun, vinkkejä ja ohjeistuksia toimintaa vetäville taiteilijoille ja näille linkkihenkilöille, tietoa erilaisista rahoitusmalleista ja myöskin esimerkiksi pohdintaa eettisistä kysymyksistä, joita täytyy huomioida toimintaa suunnitellessa.
ja sitten myöskin tiiviisti tutkimustietoa taideresepttiin liittyen. Ja tämä manuaali pitäisi myöskin saada ainakin suurilta osin käännettyä suomeksi. Eli meillä on nyt vähän tämä tekninen toteutus vielä tässä selvityksen alla, että miten 7 eri kieliversioa saadaan samalle verkkosivustelle toimimaan, mutta tässä kohden ainakin uskotaan ja luotetaan siihen, että suomenkielinenkin versio onnistuu. Ja tämä on nyt mun vika. Eli ihan vikaksi nostin vielä esille, että vaikka me ei nyt tämän hankkeen puitteissa tätä taidereseptimallia pilotoida Suomessa, niin kuitenkin meillä on tavoitteena tämän toimintamallin levittäminen ja juurruttaminen myös Suomessa. Ja sitä me ollaankin tässä hankkeen alkuvaiheessa nyt pohdittu, että miten me tämän hankkeen puitteissa voidaan tukea toimijoita, kuntia, alueita tämän mallin käyttöönotossa. Ja sitten tietenkin meidän kannalta on myös tosi tärkeää, että me hankkeen aikana pystyttäisiin myös hyödyntämään kokemuksia ja asiantuntijuutta myös Suomesta. Ja siksi meillä nyt jo ihan siinä hakuvaiheessa kutsuttiin mukaan 2 niin sanottua associate-partneria Suomesta. Meillä on tämmöisellä statuksella hankkeessa mukana taiteen edistämiskeskus, sieltä erityisesti kulttuurihyvinvoinnin asiantuntijapalvelut ja sitten Oulun kaupunki. Ja nyt sitten tämän hankkeen alkamisen jälkeen tässä kevään aikana ollaan käyty keskusteluja myös muiden kaupunkien kanssa, jossa kulttuurilähetettä aktiivisesti kehitetään, esimerkiksi Tampereen ja Turun kaupunkien kanssa. Ihan sitä, että millaista vuoropuhelua hankkeen aikana voidaan käydä ja löytyykö meillä semmoisia luontevia yhteistyön paikkoja muutoin. Totta kai me myös kannustetaan kokeilemaan tätä meidän arviointimallia, ja jos teillä on suunnitteilla tämmöisen kulttuurilähetetoiminnan arviointi, ja sitten myöskin hyödyntämään näitä meidän info- ja viestintämateriaaleja. Ja vielä laitoin tuohon loppuun, että todella mielellään meihin saa myös olla yhteydessä nyt hankkeen aikana, eli ollaan tosi mielellään kuulolla, mitä tapahtuu, ja voidaan myös pohtia, että löytyykö semmoista luontevaa yhteistyön mahdollisuutta. Ja tuonne laitoin vielä sitten yhteystiedot, ja meillä on myöskin hankkeen verkkosivua tuolla Interrekin rahoittajan sivujen alla, johon päivitetään hankkeeseen liittyviä uutisia ja kuulumisia. Sitten meillä on myös Twitter-tili, jos joku on kiinnostunut sellaista kanavaa kautta hanketta seuraamaan. Ja sitten minä sanon kiitokset kuuntelijoille. Kiitoksia. Kiitos Liisa hienosta esityksestä. Ja nyt todellakin on se hetki, että älkää keksikö sitä pyörää uudelleen, vaan ottakaa nyt tästä jo pyörä käyttöön ja ajelkaa sitten sillä, jos olette kulttuurireseptiä tai lähetettä kehittämässä. Meillä ei varmaan tässä hetkessä nyt ole aikaa kysymyksiin, vaan jatketaan eteenpäin, mutta saa olla yhteydessä Liisaan. Liisa, ootko täällä vielä iltapäivällä? Joo, no niin, ei muuta kuin sit hihasta nykimään. Seuraavaksi me pyydän lavalle tänne Annan, eli Anna Kosken, ja vähän kotimaista näkökulmaa tämän kansainvälisen pläjäyksen jälkeen. Ja Anna Koski työskentelee Tampereen kaupungilla projektipäällikkönä, ja hän tulee meille kertomaan nyt sitten alustavia tuloksia kulttuurihyvinvoinnin palveluohjaus Pirkanmaalla -hankkeesta. Ja tervetuloa Anna, ole hyvä. No niin, tervehdys kaikille teille täällä Turussa ja myöskin siellä striimin päässä. Ja lämpimät kiitokset Kulttuurihyvinvointifoorumin järjestäjille siitä, että saan tässä kertoa seuraavan 20 minuutin aikana siitä, että mitä tässä hankkeessa Kulttuurihyvinvoinnin palveluohjaus Pirkanmaalla on toistaiseksi tehty. Mä olen siis Anna Koski ja olen tämän hankkeen projektipäällikkö. Täytyy vielä tsekata aikataulu, että pysyn suurin piirtein aisoissa. Otetaan tähän ensin muutama fakta, mistä tässä hankkeessa oikeastaan on kysymys. Tämä on siis TE-määrärahahanke, terveyden edistämisen määrärahahanke, eli saa sosiaali- ja terveysministeriön myöntämään valtion avustusta THL:n kautta. Ja tämä työ aloitettiin 21
vuoden kesällä ja päättyy 23 vuoden lokakuun lopussa. Eli olemme hyvinkin siellä loppusuoralla jo tällä hetkellä. Tätä hanketta tekee yhteensä 19 Pirkanmaan kuntaa. Ja sen lisäksi Pirkanmaan hyvinvointialue. Eli näitä toimijoita tässä hankkeessa on hyvinkin paljon. Näistä Tampereen kaupunki on tämän hankkeen päätoteuttaja. Näistä mukana olevista kunnista sen verran, että kun niitä on 19, niin siitä voidaan jo päätellä, että haitari on melkoinen. Eli siellä haitarin toisessa päässä on juuri 4/4 miljoonaa asukasta täyteen saanut Tampereen kaupunki, ja haitarin toisessa päässä on Juupajoen kunta 1770 asukkaan voimin, eli skaalaa riittää. Tässä hieman näitä tavoitteita, mitä hankkeella on. Niitä on myös paljon, mutta yhteisenä nimittäjänä niille on se, että tässä hankkeessa kehitetään ratkaisuja, jolla kulttuurihyvinvointipalvelut voisi olla entistä tasapuolisemmin kuntalaisten saatavilla. Ja siten saataisiin kuntien väestön hyvinvointia ja terveyttä edistettyä taiteen ja kulttuurin keinoin. Mutta tässä esityksessä keskityn nyt etenkin siihen kuntien kehittämistyöhön, jossa on nimenomaan kehitetty ja otettu käyttöön erilaisia kulttuurihyvinvoinnin palveluohjauksen toimintamalleja, eli lähetteitä, reseptejä ja niin edelleen. Kerron niistä kohta hieman tarkemmin teille. Mutta sen verran vielä, ennen kuin mennään eteenpäin, niin hankkeen kohderyhmää ei siis ole välittömästi kuntalaiset, vaan kohderyhmänä on kuntien ja hyvinvointialueen kanssa muodostuvan yhdyspinnan toimijat. Eli kehitetään kuntiin niiden prosesseja ja rakenteita, jotta se kulttuurihyvinvoinnin palveluohjaus siellä sitten toimisi. Kuntalaiset totta kai se viime kädessä se kohderyhmä, jota varten kaikki nämä organisaatiot on ylipäätänsä olemassa ja heidän hyvinvointiaan edistämässä. Tässä on kuvattu hieman sitä lähtötilannetta, joka meillä oli edessä silloin, kun lähdettiin vuonna 2021 tätä hanketta toteuttamaan. Totesimme aika pian siinä alussa, että nämä jo otsikossa kulttuurihyvinvoinnin palveluohjaus Pirkanmaalla olevat käsitteet ei ole kovinkaan tuttuja. Sekä kulttuurihyvinvointi että palveluohjaus, että ihan se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminenkin, jonka kulttuurihyvinvointi osana kuuluu, niin oli semmoisia, että ne ei ollut vielä niin kuin ymmärretty joko ihan samalla lailla kunnissa, tai sitten niistä ei oikein oltu ehkä kuultu aikaisemmin juuri mitään. No, HYTE eli hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on semmoinen, joka pitäisi toki vähintään olla kaikilla tiedossa. Mutta tässä kuitenkin on kohderyhmänä hyvin poikkihallinnolliset toimijat kunnassa, joten vähän eri asiat tietenkin eri tavalla valmiiksi tuttuja. Mutta tässä hankkeessa me pidettiin ja ollaan pidetty nämä käsitteet aika väljinä, että ei olla kovin tarkasti lähdetty rajaamaan sitä, että mikä kuuluu kulttuurihyvinvointi ja mikä ei. Ja että mitä se palveluohjaus on, mitä se ohjaaminen voi olla ollakseen palveluohjausta ja niin edelleen, jotta jokaisen kunnan olisi mielekästä tarttua näihin asioihin ja lähteä kehittämään niitä. Ja sitten se, mitä tehtiin, niin tietenkin lähdettiin vahvistamaan sitä tietopohjaa näistä asioista, että mistä näissä käsitteissä kysymys. Pidimme siis ihan koulutussarjan näistä. Meidän täytyy ymmärtää ne käsitteet ja asiat samalla lailla, jotta me voidaan saada tuloksellista kehittämistä aikaan. Sitten lähdettiin myöskin soveltamaan käytäntöön tätä opittua työpajojen ja pilotointien kautta.
No, lähtötilanne oli toisaalta myös sitten se, että semmoinen poikkihallinnollinen yhteistyö kunnissa ei aina ollut näiden toimijoiden kesken tuttua entuudestaan. Olen itse ollut sellaisissa tilanteissa mukana, jossa ensimmäistä kertaa nämä kunnan, saman kunnan kollegat istuvat saman pöydän ääreen yhteisen tekemisen äärelle. Ja ne oivallukset on ollut aika hienoja, mitä siitä yhteistyöstä ja sen eduista on voitu siinä oivaltaa. Kunnat on vielä aika siiloutuneita paikoittain, joten tämmöisenä niin kuin tavallaan sivutuloksena ehkä se semmoinen poikkihallinnollisen työn vahvistuminen voitaisiin nähdä. No sitten peruslähtökohta on myös se, kun viittasin tuossa siihen kuntahaitariin, että kunnat on kovin yksilöllisiä. Siellä on erilaisia väestöpohjia ja siihen liittyviä tarpeita. Kunnat on ympäristöltään, puitteiltaan kovin erilaisia. Pirkanmaankin alueella siellä on erilaisia resursseja tälle asialle. Joissain kunnissa kulttuurihyvinvointi on ehkä jo asia, jota on kokeiltu, joka on entuudestaan tuttu. Joissain taas ei ole mitään kokemusta. Joten kunnat on aivan erilaisia keskenään. Ja silloin myöskin, kun ne tarpeet sen myötä on erilaisia, niin ne ratkaisutkaan ei voi olla samaa. Yksi yhden koon sukkahousu joka kunnalle. Näin me ollaan tässä hankkeessa ajateltu. Ja kunnat onkin sitten saaneet itse määritellä sen, että mikä on se heidän kohderyhmänsä tässä hankkeessa ja miten he haluavat sitten tätä kohderyhmää, minkälaisella palveluohjauksen, kulttuurihyvinvoinnin palveluohjauksen toimintamallilla he haluavat sitten tätä kohderyhmää lähestyä. No, voidaan ajatella, että isoissa kunnissa on kaikkea paljon, siellä on asukkaita paljon, siellä on ehkä resurssejakin paljon, mutta se ei tarkoita sitä, että vain isot kunnat pärjäisi tämmöisessä kehittämistyössä. Pienet kunnat, niillä on omat suuret kysymyksensä, niillä on myös omat suuret vahvuutensa. Niistä halusin tässä tällä dialla teille vähän kertoa. No, tosiasia on se, että ei se resurssointi kovin vahvaa usein pienissä kunnissa kulttuurihyvinvoinnin osalta ole. Ja usein kuultu lausahdus olikin pienissä kunnissa se, että kun lähdettiin puhumaan siitä, mitä teillä on kulttuurihyvinvoinnin osalta tarjota, niin vastaus oli se, että no eihän meillä ole mitään. Eli ollaan lähdetty ihan siitä liikkeelle, että ollaan tunnistettu sitä, että mitä teillä täällä kunnassa on tarjota, mikä oikeastaan on sitä kulttuurihyvinvointia. No pienissä kunnissa, pienet kunnat usein on harvaan asuttuja. Siellä on välimatkat ihan kunnan sisällä aika isoja. Ja sitten sieltä usein on myös pidempi matka sinne lähimpään Tampereeseen, jossa on sitten paljon erilaista kulttuuri- ja taidetarjontaa. Tässä myös ihan tämän välimatka-asiankin johdosta ollaan todettu se, että tämmöinen kulttuurikaveri, kulttuuriluotsi toimintamalli voi olla paljon tarkoituksenmukaisempi kuin esimerkiksi kaikukortti. Kysymys ei ole aina rahasta, että pitäisi olla rahaa, että voi osallistua johonkin kulttuuri- tai taidetoimintaan, vaan kysymys voi olla siitä, että tarvitaan, että se kynnys, kotikynnys on vaikea ylittää yksin. Varsinkin jos toimintakyky on vähän alhainen. No sitten se pienen kunnan etu on se, että siellä se kunnan väki, kun on vähäisempää, niin se herkemmin on tuttua toistensa kanssa entuudestaan. Ja sen saman pöydän ympärillä on istuttu asioissa kuin asioissa ja ihan muutenkin vaan. Ja siitä syntyy semmoista ketteryyttä myöskin kehittämiseen. Ja siitä yhtenä esimerkkinä tässä nyt näkyy Pälkäneen kunnan lukuresepti. Se oli heidän kokeilunsa tässä hankkeessa ja ylitti myös valtakunnallisen uutiskynnyksen. Siitä on Ylen sivuilla uutinen nähtävillä videoklippeineen.
tälläkin hetkellä. Ja tässä siis neuvolasta annettiin jokaisen ikävuositarkastuksen yhteydessä asiakkaalle, pienelle asiakkaalle lukuresepti, jolla hän sitten sai mennä kirjastoon tämän reseptin mukaisen lukuannoksen hakemaan. Mitä muita kulttuurihyvinvoinnin palveluohjauksen toimintamalleja tässä sitten hankkeen aikana on pilotoitu eli kokeiltu? Tässä siitä hieman listausta. Kaikkein useimmin on kokeiltu tällaista lähetemallia, joko kulttuurilähete tai hyvinvointilähete otsikolla. Sitten meillä on tämä resepti, jonka äsken näitte. Erilaisia kulttuuriseteleitä on myöskin kokeiltu. Ja kulttuuriluotsi tai kulttuurikaveritoiminnaksikin sitä on kutsuttu, niin sitä on lähdetty kehittämään useammassa kunnassa. Sitten sekin on ollut aika iso saavutus, että ollaan ylipäätään koottu ja tunnistettu sitä kulttuurihyvinvointitoimintaa ja opastettu asukkaita sinne. Mutta näistä listatuista kaikkein pisimmälle on kehitetty tämän hankkeen aikana tätä kulttuuri- tai hyvinvointilähetemallia, jossa yleensä ikäihmisiä ohjataan kuntien lähitoritoimintaan, jossa on sitten kulttuurihyvinvointisisältöjä. Kuvassa näkyy Lempäälän kunnan kulttuurilähete. Mitä me sitten olemme tässä hankkeessa havainneet tämän kehittämismatkan varrelta? No, tuossa mainitsinkin sen, että kulttuurihyvinvoinnin palveluohjauksen käsitteet ja poikkihallinnollinen yhteistyö sen toteuttamiseksi on toimijoille vielä monta kertaa aika uutta. Ja nyt kun elämme tällaista historiallista aikaa, missä ollaan siirrytty hyvinvointialueiden valtakaudelle tai toiminta-aikaan, niin tämä kehittämisen ajankohta on ollut erityisen vaativaa, kun on ollut kysymys nimenomaan eri hallinnonalojen toimijoista ja heidän tekemästään yhteistyöstä. Mutta toisaalta tämä hetki on myös aivan erityisen tärkeä kehittää sitä yhteistyötä, koska nythän me luodaan se tapa, mitenkä jatkossa sitten tätä yhteistä työtä tehdään. Mutta parhaillaan kuntien kipukohtana on se, että löytyisi se vastinpari sieltä hyvinvointialueelta näissä asioissa. Tässä äsken näkemänne toimintamallit, joita on pilotoitu, niin niiden juurrutettavien toimintamallien määrä jää tässä hankkeessa aika pieneksi. Ne jää kokeiluksi suurin osa. Mutta kun mietitään sitä lähtötilannetta, että kulttuurihyvinvointipalveluohjaus oli vähän niin kuin uusia asioita, niin siihen nähden se, että on vähintään suunniteltu tätä asiaa osaksi sen kunnan toimintaa, niin se on jo hyvä tulos. Ja jokainen kunta on päässyt vähintään tähän. Samoin jokainen kunta tunnistaa nyt sitä omaa kulttuurihyvinvointitarjontaansa, ja sitähän on tässä hankkeessa koottu tämmöiselle kulttuurihyvinvoinnin palvelutarjottimelle. Ja tässä näette, minkälaisia asioita sinne sitten on kunnat tuoneet. Eli siellä on kirjaston palveluita, yhdistysten kulttuuritoimintaa, kansalaisopiston tarjontaa, lähitorin toimintaa, kulttuurireittejä, tanssilavoja, vähän kunnasta riippuen. Sitten tullaan viimeisiin huomioihin. Tässä hankkeessahan kohderyhmänä on olleet myös kuntien johto ja päättäjät. Mutta silloinkin kun niitä tai heitä on ollut mukana, niin se johtamisen ulottuvuus on jäänyt tässä kehittämisessä aika ohueksi. Eli tätä asiaa on viety eteenpäin työntekijätasolla hyvin pitkälti. Ja silloin tämä tämmöinen yhteys hyvinvointijohtamiseen on jäänyt puuttumaan. Johtamiseen liittyy myös se, että kulttuurihyvinvoinnin palveluohjauksen seuranta ja tulosten arviointi toteutui
kuntien pilotoinnissa vain harvoin. Olikin mielenkiintoista kuunnella Liisa Laitisen kehittämisen sisältöjä nimenomaan tästä näkökulmasta. Mutta kun sitä seurantaa ja arviointia ei tehdä siitä palveluohjauksesta, niin kenellä silloin ylipäätään on se kokonaiskuva siitä, että mikä se kokonaisuus on, mitä tapahtuu? Mistä saadaan tietoa johtamisen lähtökohdaksi? Tiedolla johtaminen. Iso kysymys. Mitä voidaan viestiä sen toimintamallin toimivuudesta päättäjille, jotka resurssoi sitä toimintaa? Tai kumppaneille, jotka voisivat tätä asiaa olla kehittämässä? Entä kuntalaisille? Jos ei ole tietoa, että no kuinkahan moni sen lähetteen saa ja kuinkahan moni sillä lähetteellä päätyy sinne palveluun ja mitä heille sitten seuraa? Paraneeko heidän hyvinvointinsa ja elämänlaatunsa? Todella iso kysymys. Ja ilman tätä johtamista, seurantaa, arviointia, tämä kehittäminen tai tämä toiminta jää vaan pistemäiseksi. Ne on aika satunnaisia silloin ne asiat, mitä täältä osin saadaan aikaiseksi. Ja tämän haluankin tässä korostaa viimeisenä, että kulttuurihyvinvoinnin palveluohjausta tulee johtaa. Ja vain siten sillä voidaan edistää kuntalaisten hyvinvointia ja kaventaa terveyseroja vaikuttavasti ja kestävästi. Tässä vielä muutama yhteystieto. Minuun ja projektisuunnittelija Suvi Pölösen saa olla mielellään yhteydessä kaikissa hankkeeseen ja sen aihepiiriin liittyvissä asioissa. Lämmin kiitos teille kaikille. Kiitos kovasti Anna tästä mielenkiintoisesta esityksestä ja tultiin tuolta kansainvälisestä maailmasta vähän nyt sitten tänne lähemmäs ja me mennään edelleen lähemmäs. Ja seuraavaksi mennäänkin ihan tähän Turun kaupunkiin ja meillä on sitten luvassa Heli Lempan puheenvuoro siitä, että mitäs Turussa kuuluu tälle kulttuurilähetteelle, kun siellä kulttuuripääkaupunki vuonna saa näitä kulttuurireseptejä, niin onko jotain vastaavaa odotettavissa? Tervetuloa, Heli. Kiitos. Tervehdys kaikille. Heli Lempa, Turun kaupunki ja kulttuurin kärkihanke. Ja meillä on kulttuurin kärkihankkeessa erikseen tämmöinen projekti kuin kulttuurista hyvinvointia. Ja vedän sitä. Yhtenä toimenpiteenä tässä projektissa meillä on kulttuurilähetteen kehittäminen Turkuun. Ja kerron nyt tässä hyvin lyhyesti, millaista pilottia me ollaan kokeilemassa ja sen jälkeen sitten hieman kommentoin noita äskeisiä esityksiä kuppihanketta ja Liisa Laitisen esittelemää tätä kansainvälistä hanketta. Kuten apulaispormestarimme Elina Rantanen aamulla sanoi, niin kulttuurihyvinvoinnin tausta on pitkä täällä Turussa ja sai vahvan alun silloin kulttuuripääkaupungin vuonna 2011, jolloin tosiaan jaettiin jo perusterveydenhuollosta reseptejä kulttuuripääkaupungin vuoden tapahtumiin ja koko vuoden teemanakin oli tämä ja sloganina kulttuuri tekee hyvää. On myös aivan mahtavaa, miten meidän kaupungin pormestariohjelmaan kulttuuri ja kulttuurin hyvinvointivaikutukset on nostettu ja on aivan loistavaa, että meillä on tämä kulttuurin kärkihanke, missä me pystymme kehittämään kulttuuria täällä Turussa, niin kulttuurihyvinvoinnin kuin työllistävien vaikutusten ja elinvoiman teemoilla. Yksi tosi tärkeä juttu tässä meidän kulttuurilähetepilotissa on se, että miten me voimme vahvistaa hyvinvointialueemme Varhan, eli Varsinais-Suomen hyvinvointialueen kanssa, ja miten me voidaan kokeilla uusia toimintamalleja yhdessä. Ja totta kai meillä on myös vahvana tavoitteena saada kulttuurihyvinvointi hyvinvointialueen kanssa sinne rakenteisiin jo alusta alkaen. Kuten me kaikki täällä istuvat tiedämme, niin nämä lähete- ja reseptiaset ei mitään uusia ole. Meille, me emme tätä ole keksineet, että ollaan paljon saatu oppeja tuolta Tampereelta ja muun muassa Etelä-Savosta. Meillä on pilottikohteeksi valikoitunut
neuvolan perheohjaus, eli ikään kuin kotiin vietävät neuvolapalvelut. Asiakasperheillä, joita tähän neuvolan perheohjaukseen kuuluu, heillä on hyvin eritasoisia haasteita siellä perheessä. Miksi me haluamme tarjota heille lähetettä tai millaisia ne myöntämiskriteerit ovat, niin voi olla ihan tämmöistä perhearjen ilottomuutta, vanhempien väsymystä, voi olla erotilannetta, vuorovaikutuksen haasteita tai sitten haluamme tukea sitä vanhemmuutta. Ja asiakasohjausta meillä tulee tekemään sitten itse nämä perheohjaajat. Meillä on Turussa 4 perheohjaajaa, joista täällä itse asiassa on paikalla 2 kappaletta, Lotta ja Marikki, jotka sitten saavat halutessaan kommentoida myös omalta osaltaan tätä meidän pilottia. Ja me luotamme todella heidän ammattitaitoon siinä, että miten he arvioivat näitä perheitä ja kuka hyötyisi eniten tämmöisestä meidän kulttuurilähetteestä. Lähete luonnollisesti on perheelle täysin velvoittamaton, että me halutaan kannustaa ja mahdollistaa heille kulttuurielämyksiä. Ja mitä me sillä kulttuurilähetteellä tullaan tarjoamaan, niin on tämmöisiä ryhmämuotoisia kulttuuri- ja taidelähtöisin menetelmin toteutettuja kursseja. Kaikki toiminta on perheille maksutonta. Tärkeänä osana tässä on myös semmoinen sosiaalisuuden ja vertaistuen näkökulma. Menetelminä meillä tulee olemaan esimerkiksi muskaria ja perhesirkusta, vauvojen värikylpyä, sanataidepajoja, mutta kaikissa näissä tullaan huomioimaan kuitenkin ne tutkitut hyvinvointivaikutukset. Missään vaiheessa nämä perheet, jotka lähetteen saat, niin he eivät leimaudu lähetteen saajiksi, vaan heille on sovittu paikkavaraus ihan normaalissa ryhmässä, mihin muut perheet voivat maksullisesti ostaa paikan. Meillä tätä toimintaa on toteuttamassa Lastenkulttuurikeskus Seikkailupuisto, josta myös ollaan tänään paikalla. Ja lisäksi meidän kaupungin omat taidelaitokset on tässä mukana tarjoamassa sisältöjä. Vielä ollaan siinä vaiheessa, että meillä ei ole tarjotin täysin valmiina, mutta se tulee olemaan vielä ennen lomia. Eli katsotaan, millainen tarjotin me saadaan aikaan meidän asiakasperheille. Ja lähtökohtana meillä on se, että kun tätä toimintaa nyt ensin pilotoidaan, että saataisiin myös se jatkossa laajennettua niin sanottuihin perusneuvolapalveluihin ja suuremmalle joukolle väkeä. Ja ehkä myös siinä vaiheessa voimme ottaa vapaan kentän toimijoiden sisältöjä mukaan. Mitä tällä lähetetoiminnalla me tavoitellaan, niin on tietysti se ilon ja yhdessäolon mahdollistaminen perheille. Halutaan tukea sitä varhaista vuorovaikutusta näillä taidelähtöisillä menetelmillä. Ja avainsanana tässäkin se ennaltaehkäisy. Me halutaan olla mukana niin kuin neuvolapalveluiden kanssa luomassa heillekin uutta työkalua, että miten varhaisesti voi puuttua. Ja halutaan luoda meidän asiakaskunnalle sitä vertaistukea ja sosiaalisia kontakteja. Nyt pääsen siihen vaiheeseen, että muutaman kommentin sanon tähän Anna Koske esittelemään kuppihankkeeseen. Eli meilläkin tässä on ollut aika haastava ajankohta uuden toimintamallin luomiseen. Et me ollaan tosiaan nyt vuoden alusta alkaen vasta koottu tähän työryhmä. Meillä on kulttuurin kärkihankkeesta siinä väkeä, on hyvinvointialueelta väkeä ja on meidän omista taidelaitoksista väkeä. Mutta mikä on onnellista, niin tuolta meidän hyvinvointialueelta niin todella ihanasti lähdettiin tähän mukaan ja innolla. Ja myös tämä meidän perheohjaajat kokivat heti, niin kuin, että tässä on potentiaalia hienoon palveluun heidän asiakasperheilleen. Ja haastavaksi teki myös se muuten tämän tuossa alkuvuodesta, kun lehdet kirjoitti samaan aikaan, että neuvolapalvelut on kriisissä ja emme ehdi tehdä edes perustyötä, niin meillä oli aika kynnys lähteä niin kuin ehdottamaan tämmöistä uutta palvelua samanaikaisesti. Mutta sekin koettiin todella positiivisena, että siinä voi olla se työkalu auttaa. Anna kertoi tässä myös näistä kuntien välisistä eroista. On eroja siellä palvelutarjonnassa, välimatkat on pitkiä, mitä kukakin laskee kulttuurihyvinvoinnin palveluksi. Mutta
me koemme kuitenkin, että kun pääsemme laajentamaan tätä työtä ja tätä kulttuurilähetettä, niin kaikissa kunnissa kuitenkin on ne kirjastot, on kansalaisopistot, on yhdistykset, joiden tuella ja avulla pystymme niitä sisältöjä tuottamaan. Varsinais-Suomessa tosiaan on 27 kuntaa ja ne on erittäin erilaisia keskenään. Liisa Laitisen esitykseen liittyen niin seurannasta ja tulosten arvioinnista ollaan onneksi oltu tässä jo yhteydessä, että päästään ehkä tähänkin yhteistyöhön mukaan tämän kansainvälisen hankkeen kanssa, mutta onneksi meillä on myös opinnäytetyön tekijä tulossa tekemään tästä vaikuttavuuden arvioinnista kulttuurilähetepilotista meille ylemmän ammattikorkeakoulun opinnäytetyön. Ehkä viimeisenä asiana sanon vielä tämän, että yksi pohdinnan paikka meillä on se, että tulemmeko me tarjoamaan tätä nimelle kulttuurilähete tai kulttuuriresepti vai mikä tämä tulee olemaan. Et me ehkä haluamme pyrkiä pois siitä medikalisoivasta lähetteestä tai reseptistä. Et sen näemme syksyllä, minkä nimisenä tämän kanssa ulos tulemme. En mene tähän aikatauluun sen enempää. Sanon, että syksyllä pilotointi alkaa ja sitä jatkamme sitten toukokuuhun asti. Ja toivottavasti pääsemme sitten vielä ensi vuoden aikana miettimään sitä laajentamista ihan muihinkin neuvolapalveluihin. Kiitos paljon ja olkaa yhteydessä, jos tulee kysyttävää. Ja jos on aikaa, niin täällä ketkä ovat olleet mukana tätä meidän pilottia kehittämässä, niin saa varmasti kommentoida. Mutta Anna-Mari varmaan jakaa sieltä. Joo. Joo, kiitos Heli. Mä annan tässä vaiheessa mahdollisuuden yhdelle kommenteille tuolta etäkatsomosta ja otetaan sieltä yksi kommentti ja Hanna pääsee sillä väliin jo valmistautumaan. Joo, täällä olisi kysymys. Kiitos tämän esityksen sisällöstä. Kuinka on otettu tai otettavissa huomioon yksityistoimijat taidetta tekevät? Onko jokin malli siihen jo luotu? Tai onko tarkoitus, että kulttuurihyvinvoinnista tulee kunnan palvelu? Kiitos kysymyksestä. Tosiaan nyt tässä pilotissa keskitytään kunnan tarjoamien palveluihin ja jatkossa sitten, kun tämä laajentaminen tulee kyseeseen, niin silloin toivottavasti saamme mukaan myös meidän taidekentän väkeä. Hyvä. Ja tosiaan käyttäkää lounastaukoa sitten piakkoin verkostoitumiseen ja kyselkää, olkaa rohkeasti yhteydessä. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Ja seuraavaksi meille kertoo sitten tästä kulttuurilähetin näkökulmasta ja asiakasohjauksesta Hanna Valkeapää. Ja Hanna, työskentelet sitten siellä hyvinvointialueella. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mulla oli sen verran leveä kone, mä en saanut tuo muistilappua niin tuohon viereen, mutta koitetaan lunttailla tuolta. Kiitoksia kutsusta saada tulla puhumaan tänne ja tosiaan nimi on Hanna Valkeapää ja on sairaanhoitajataustainen ja toiminut sekä erikoissairaanhoidossa että kehitysyhteistyössä ja kaiken näköistä on vuosien varrella tullut tehtyä ja nyt sitten tosiaan tällä hetkellä toimin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksikössä, joka on aivan uusi täällä Varhalla aloittanut yksikkö. Ja sitten tarkemmin vielä tällä hetkellä projektissa, joka on THL-vetoinen monialainen HYTE-palvelukonsepti. Tähän liittyen työsarkaan kuuluu HYTEn liittäminen asiakasohjaukseen sote-palveluissa. Eli tullaan nyt vähän pois sieltä kulttuuripuolelta ja mennään sinne hyvinvointialueen palveluiden puoleen. No yhteystiedot on tuolla lopussa sitten vielä uudestaan, että jos tulee tarve niitä kirjata ylös. Palataan sen verran tähän asiaan, eli meillä on tähän sote-uudistusasiaan. Meillä on sote-uudistus tehty tässä jo, niin kuin tiedämme, ehkä kymmeniäkin vuosia. Ja tuossa on nyt muutama maininta siitä perusteita, että minkä takia tätä sote-uudistusta on tehty. Tämä nyt hyvänä taustana tähän, että mitä mä kohta vielä tästä kerron, mutta tuolla on nyt sitten noin 5 pallukkaa, jotka on sitä kivijalkaa ja lainasin nyt meidän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtaja Anneli Pahdan ideaa laittaa sinne tuommoinen tähtöinen tuohon kohtaan, missä on ne ennaltaehkäisevät palvelut. Eli ennaltaehkäisevät ja terveyttä edistävät palvelut on nousseet vahvasti hyvinvointialueuudistuksen yhteydessä tuonne kivijalkaan. Ja
tämän äärellähän me tälläkin hetkellä tänään täällä ollaan. Tässä on nyt useampikin aikaisempi puhuja maininnut ja ehkä jokainen jopa, että kulttuuri tekee hyvää. Tämä on kiistaton tosiasia, se on ihan selvä juttu. Ja on ollut tosi kiva huomata, kuinka paljon kulttuurin saralla niin kuin, mietitään sitä hyvinvointiasiaa, sen hyvinvointivaikutuksia ja tehdään niin kuin siltä pohjalta just projekteja, pilotteja. Kiva, että niitä on. Tosi mahtavaa, että niitä tehdään jo ja on tuloksia saatavilla. Meillä on paljon ihmisiä, jotka niin kuin myös itse aktiivisesti löytävät kulttuuripalvelujen piiriin ja sitten niin kuin eivät ehkä missään vaiheessa näy siellä sote-palveluissa, korjaavispalveluissa, ehkäpä juuri osittain sen takia. Sitten meillä on paljon niitä ihmisiä, jotka ei ehkä itse päädy sinne kulttuurin piiriin, ja he saattaa tarvita semmoisen ohjauksen sinne. Voi olla, että se ei ole prioriteetti heille. Voi olla, että korjaavat palvelut peittää kaiken muun, eikä mielletä sitä kulttuuria esimerkiksi semmoisena, että tämä voisi nyt tukea mun tervehtymistäni vaikkapa. Ja näitä ihmisiä varten tarvitaan sitten toki vähän tukitoimia. Mennään kuitenkin vielä hetkellisesti tähän aiheeseen. Eli meidän hyvinvointialueuudistushan on nyt todellakin ihan uusi. Eli reilu 5 kuukauden ikäisiä on suurin osa hyvinvointialueista. Jotkut on tietysti jo aloittaneet pikkasen aikaisemmin, mutta pääsääntöisesti on aivan tuoreesta toiminnasta kysymys. Paljon on tietysti tehty alustavaa työskentelyä, eli on valmisteltu, minkä tyyppisiä rakenteita tullaan tarvitsemaan. Mutta se, että hyvinvointialueet on aloittaneet 1.1. tänä vuonna, on johtanut siihen, että tietyt rakenteet on voitu saada käyntiin vasta tämän kevään aikana. Eli on voitu vasta nyt tehdä rekrytointia ja saada kokoon niitä yksiköitä, joita esimerkiksi nyt hyvinvointilähetetoimintaan tai hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen ehdottomasti tarvitaan. Alueelliset ja alueiden sisäiset erot on valtavan suuri. Kuntien erot on tässä mainittu. Kunnat on saaneet hyvin itsenäisesti tähän mennessä myös omat sote-palvelunsa järjestää. Nyt on tarkoitus yhdistää soveltuvin osin palveluiden niin kuin niitä toimintoja ja tietysti sitten tietyt paikalliset asiat täytyy voida myös olla siellä edelleen, koska kunnat on kovin erilaisia ja niin asukkaiden tarpeet on erilaisia ja kuntien tai alueiden ratkaisut saattaa olla toimivia, mutta vähän erilaisia. Kansallista ja alueellista kehittämistä tosiaan on erilaisissa verkostoissa paljon käynnissä. Ja muun muassa nyt sitten toi RRP-hanke, jossa itsekin olen, eli Suomen kestävän kasvun ohjelma ja sitten tulevaisuuden sote-keskushanke, josta ehkä olette myös kuulleet. Nämä on hankkeita, isoja hankkeita, jotka on alkaneet aikoja sitten, vuosia sitten jo. Ja toi RRP on tosiaan EU-rahoitteinen, sen takia siellä on toi EU-lippu myöskin mun dioissani aina mukana. Hyvin tyypillistä tämmöisessä kehittämisvaiheessa on se, että raha kuluu, tuloksia ei vielä näy. Et sen puoleen niin pyydän kärsivällisyyttä vielä, että me tehdään kovasti töitä ja tahtotilaa meillä kaikilla on tietysti sama, mutta tällä hetkellä vielä vaikeasti näkyy nuo tulokset. Siinä on muutamia mainintoja siitä, että mitä nyt varhassa on meneillään. Mä oon laittanut varhat noihin liiloihin, laatikoihin tuohon. Kuulin, että kello kilahti. Nyt en ole ihan varma siitä, kuinka paljon aikaa mulla enää on, mutta mennään siis eteenpäin. Jos oli noin paljon aikaa, kiitos, niin mä sitten hiukan palaan tähän vielä. Eli tuossa nyt mainintana otan tuon esimerkiksi tämän elintapaohjauksen kehittäjäverkoston, joka nyt meillä loppuvuodesta starttaa. Eli nyt oli aikaisemmatkin puhujat mainitsi tästä, että päällikkötasot ja eri johtajatasot täytyy saada sitoutettua siihen, ihan niin kuin myöskin substanssiosaajat, jotka siellä käytännön kentällä pystyvät kehittämään ja olemaan siinä niin kuin mukana siinä kehittämistyössä, mutta että jokainen taso täytyy saada mukaan, jotta asiat lähtee käyntiin. Uusia yksiköitä varhalla on esimerkiksi toi HYTE-yksikkö juuri ja sitten tämä kaksikielisyysjaosto ja vaikkapa nyt sitten asiakkuus- ja integraatioyksikkö. Niin nämä on tämmöisiä uusia, jotka nyt on organisoitumassa. HYTE-koordinaattoriverkosto on myöskin aloittanut tässä kevään aikana. Eli jokaisesta kunnasta on olemassa HYTE-koordinaattori ja ne yhdessä tekee tämän verkosto, jonka kanssa sitten käydään neuvotteluja.
Mitä sitten tulee hyvinvointilähetteeseen, ja nyt mä niputan hiukan tässä, että kulttuuripalvelutuki ei ole ainut hyvinvointiasia, mitä meidän täytyy ehkä sote-palvelujen piirissä ajatella. Et siellä on myöskin liikuntapalvelut, elintapaohjaus, mikä kattaa vaikka sitten ravitsemuksen ja päihteettömyyden, mielenterveyspalvelut, luontopalvelut ja näin edelleen. On toki niin kuin tehokasta miettiä, että millä tavalla niin kuin sekä kulttuuripalvelut että nämä muut palvelut saadaan siihen asiakasohjaukseen mukaan niin, ettei jokaiselle erilliselle palvelulle omaa lappua, mitä täytyy täyttää, vaan että saadaan niin kuin jouhevasti se toimimaan niin, että se jo jokseenkin kuormittunut sote-henkilöstö siellä selviytyy siitä ohjauksesta. Lähetekäytäntö, Heli mainitsikin sen tuossa, tästä on keskusteltu, että lähetekäytäntö on meille terveysalan ihmisille kovin tuttu, se on ihan tietty konsepti. Siellä on diagnoosi, siellä on asiakkaan tiedot ja sitten se, mitä toivotaan, että tapahtuu, ja sitten se lähetetään jollekin, joka ottaa kopin. No, tässä on muutamia sellaisia kirjauksellisia asioita. Tietysti, jos mä nyt lähtisin kirjoittamaan tästä lähetettä ihmisestä, niin siellä on paljon sellaisia tietosuoja-asioita, mitä toki ei voi tehdä. No, tietysti kulttuurilähetteessä ei ole tämmöisestä kysymys kuitenkaan, niin sitä täytyy ehkä miettiä, että minkä näköinen konsepti se sitten lopulta on, jotta se sinne sote-palveluihinkin istuu. Sosiaalipalvelut ei tunne lähetetoimintaa sen nimisenä ollenkaan. He myöntää palveluita ja heille sitten taas ei tämmöinen lähete sellaisena kuin se terveydenhuollossa tunnetaan, ei istu. Lähetteen vastaanottajaa sitten, että minne se lähete menee, niin se on se seuraava, että mitä pitää pohtia. Ja tässä puhutaan nimenomaan nyt niistä yhdyspinnoista, että miten me saadaan se asia jouhevasti sieltä ohjauksesta sinne kohteeseen, että miten ne koordinoidaan ja näin. Näitä vastaanottajia toki on sitten järjestöt, yhdistykset, kunnan toimijat, erilaiset tämmöiset yhdyspinnat siellä. Ja koska nyt tämmöisellä julkisella rahalla toimitaan, niin meidän osalta vaikuttavuuden arviointi ja semmoinen seuranta on varsin tärkeää, että me saadaan myöskin jatkossa kehitettyä sitä asiaa. Tuossa on varhalla mainittuna toi pilotti, eli se on justiin, viittaan tässä tuohon Helin esittelemään. Sitten meillä on liikunnan palveluketjut kehitteillä. Asiakasohjauksen uutta toimintamallia tullaan siihen kohta uudestaan kehitteillä. Ja palvelutarjotin on syytä mainita ihan erikseen. Palvelutarjotin on sähköinen alusta, jonka tarkoituksena on nimenomaan just suodattaa sille kyseiselle asiakkaalle sopivia hänen mieltymyksiään vastaavia palveluita soten ulkopuolelta. Tähän liittyen palvelutietovaranto on mainittava myös, eli se on tämmöinen kansallinen alusta, johon eri palveluntarjoajien tulisi laittaa tiedot, palveluiden tiedot, niin jotta ne voidaan poimia siihen palvelutarjottimeen. Palvelutarjotin ja palvelutietovaranto nyt ei niinkään ole varhan esimerkkejä, ne on ihan kansallisia asioita. Toi VOKOL on sitten WHO:n Quality of Life Breath, tämmöinen elämänlaatukysely. Sitä voitaisiin periaatteessa nyt käyttää sitten tähän vaikuttavuuden arviointiin. Sillä saadaan ihmisten oma kokemus siitä asiasta esiin. Sitten asiakasohjauksesta, eli mä nyt painottelen sen välillä, että onko tämä asiakasohjaus vai onko kulttuurilähete tai hyvinvointilähete, niin se juttu. Niin samat asiat vähän tuolla pätee, mutta tässä nimenomaan mä haluan tuoda esiin sen, että se itse asiassa se toimintamalli sinne hoitajille ja sosiaalityöntekijöille, sote-ihmisille olisi nyt kehitettävä. Tämä olisi varsin tärkeää. Muuten pätee aika paljon samat asiat oikeastaan, mutta että se, että onko siellä lähete välissä tai millä tavalla se ihminen siirtyy sinne palvelujen piiriin, niin se on sitten se kysymys. Meillä on muutamia asiakasohjauspilotteja meneillään, sote-työpari, sosiaalihoitaja- ja terveydenhoitajatyöparit ja sitten on tämmöinen erittäin paljon palveluja tarvitseville tämmöinen tiimimalli. Kuulin eilen, että Pirkanmaalla on tämmöiseen tiimimallin sisällytetty vielä kaiken lisäksi kunnan toimijoita, järjestötoimijoita, mikä on ihan mahtavaa, koska siinä tulee saman tien se koko kombo ja kaikki eri palveluita käyttöön. Sanotaan vielä lopuksi näin, että tosiaan ihan mahtavaa, että palveluja on tarjolla, niitä kehitetään, niitä pilotoidaan ja nähdään tämä hyvinvointivaikutus siihen.
Olkaa yhteydessä alueisiin, hyvinvointialueisiin ja hakekaa sitä yhteistyökuviota, jotta me saadaan nämä vielä siirtymään, nämä teidän loistavat palvelut, ja päästään kehittämään yhdessä ja edistämään hyvinvointia. Tuota sähköpostiosoitetta voi pommittaa. Mä joudun valitettavasti lähtemään tästä tämän osion jälkeen. Paljon kiitoksia. Kiitoksia kovasti, Hanna, näistä kommenteista ja näkökulmista tähän tämänhetkiseen tilanteeseen. Nyt meillä on vielä yksi puheenvuoro, jos vielä jaksatte, ja sitten päästään syömään. Ja puheenvuoron pitää meille nyt sitten Kirsi Siltanen. Ja hän työskentelee asiantuntijana aluekehittämisen konsulttitoimisto MDI:ssä. Ja Kirsi tulee kertomaan meille sitten kulttuurihyvinvointipalveluiden konseptoinnista Turun kaupungilla. Ja tervetuloa, Kirsi. Mä otan tämän mikin, koska mä heilun ihan varmasti. Hei, kiitos, kun pääsin puhumaan tänne. Ja jos äsken ei saanut mahtumaan pöydälle tietokonetta muistiinpanoja varten, niin mun muistiinpanot on puhelimessa ja puhelin Tampereella. Samoin kello. Eli jos mopo karkaa käsistä tai aika menee, niin näyttäkää savumerkkejä. Yes. Ja tänään tosiaan kulttuuri- ja hyvinvointipalveluiden konseptointia ja vaikuttavaa palveluvalikoimaa. Tämä on siis Turun kaupungille kulttuurin kärkihankkeelle tehtävä selvitystyö, joka on puolivälissä, eli ollaan tämmöisiä välituloksia, välihuomioita. Ja nyt ollaan, jos Anna esitteli niitä kuntia, joissa asia on uusi, niin nyt ollaan sitten siellä aivan toisessa päässä, eli rikkaan ja pitkän linjan palveluvalikoiman kehittämisessä kokoon katsomisessa Turussa. Eli Turulla on tästä kokonaisuudesta näkee, että Turulla on oikeasti todella pitkä ja rikas, hyvin mietitty valikoima, mutta siinä on myöskin tarpeita kehittää. Ja projektissa on tosiaan mukana paitsi meitä MDI-läisiä, nykyään siis osa FCG:tä, mutta sitten myös Pauliina Huomi Luova Lapio nimellä toimii, niin Pauliina moni varmasti tuntee. Yhdessä tehdään. Mutta joo, jos mennään, niin keskeiset sanat on toki konseptointi. Käytännössä se kertoo, minkälaiseksi paketeiksi me näitä asioita paketoidaan, mitä siihen kuuluu ja mitä siitä jätetään pois. Vaikuttavuudesta yksinkertaisimmillaan puhutaan siinä merkityksessä, että ketju ei saa katketa. Eli meillä voi olla maailman parhaat ideat ja maailman parhaat kulttuuripalvelut siellä ja maailman parasta konseptointia, mutta jos se asiakas, se ihminen ei sinne pääse, ei päädy, ei uskalla, niin se vaikuttavuusketju katkee. Eli tässä on mietitty sitä, että se ketju pysyy yhtenäisenä ja katsotaan, missä ne katveet on. Ja sitten palveluvalikoimasta päästään sitten kohta, mä näytän tarkemmin. Mutta joo, mitä me nyt tällä hetkellä tiedetään, miten tähän, niin voi kun tietäisi, ei me oikeasti tiedetä. Me tiedetään, minkälaisia elementtejä, mistä se koostuu, mitä asioita sinne todennäköisesti pitäisi saada, mitä asioita pitäisi todennäköisesti kehittää, mutta miten, mikä on se oikea ratkaisu, millä se tehdään, niin sitä ei tiedetä. Ja lähtötilanne. Mä ehkä menen tuonne, niin mä näen vielä paremmin, että mistä mä puhun. Lähtötilanne on se, että me puhutaan nyt sellaisista tuotteista tai konsepteista, jotka liittyy omaehtoisen osallistumisen aloittamiseen tai jatkamiseen. Eli siellä pohjalla on pääsääntöisesti aina sitten noi julkiset, osin yksityiset kulttuuripalvelut. Siellä on museot ja teatterit ja lasten kulttuurikeskukset. Ja Turulla on kortteja ja passeja, erinäinen määrä. Joilla jokaisella on oikeasti näin, jokainen kehittynyt pitkän aikavälin kuluessa tiettyyn tarpeeseen tietyille kohteille. Esimerkiksi YSIVIP on nivelvaiheessa YSEille, ja se on tämmöinen niin kuin ilmaiskortti, millä pääsee teattereihin, museoihin. Tavallaan semmoisessa vaiheessa, kun sä alat liikkua yksin. Kun taas esimerkiksi kulttuurikortti on taas sitten kaikille, erityisesti aktiivikäyttäjille, se kokoaa sitä niin kuin
kirjastokorttiin liitettävänä ominaisuutena viestintää, etuja. Ja en nyt jokaista korttia käy, mutta sitten on toki konsepteja. Oma kirjasto kokoaa virtuaalipalveluita kirjaston ja muiden, teillä on orkesteri ja muita. Sitten on vielä oma konseptinsa kotoutumiseen. Sitten liikunnalla on tietysti vielä muutama passi lisää ja ranneke. Ja nämä ei varsinaisesti kuulu tähän, mutta asiakkaille, sille kuntalaisellehan ne on ihan sitä samaa hyvinvointia. Ja sitten on toki ihan ne, että jokaiseen palveluun on myös ne asiakaskohtaiset alennetut liput ja sitten vielä avointa toimintaa. Ja jos vielä puhutaan vaikka lapsista ja nuorista, niin sitten tietysti lapsilla ja nuorilla on vielä paljon muutakin. Koulu- ja päiväkotitaiteilija, joka on osa lähiötaidetoimintaa lapsille ja nuorille. Sitten tietysti elämyspolku eli kulttuurikasvatussuunnitelma, taidetestaajat. Ja kaikki se valtava valikoima, mitä Turussa tehdään muutenkin. Ja me katsotaan kortteja ja tuotteita tässä hankkeessa, mutta koska sille ihmiselle nämä kaikki on sitä todellisuutta, jossa se pyrkii suunnistamaan, mistä löytyy kiinnostavaa tekemistä, mistä löytyy, miten hän sinne pääsee, mitä se maksaa, uskaltaako mennä, niin tavallaan vähän kaikkea täytyy katsoa sitä kokonaisuutena, kun me käännetään se katse sinne ihmisen puolelle. No, tällaiset kortit, tuotteet, myöskin lähetteet, mä lasken tähän samaan, niin niillähän on eri merkityksiä, ja se on ehkä hyvä tässä tunnistaa, että ne on paitsi tämmöisiä niin kuin push-lähetteitä, niin ne on myös viestintäkanavia, joko kertaluontoisia tai pysyviä, ne on etuuksia, niihin on kytketty rahaa, ne on erilaisia koonteja palveluista, nämä voi sulle sopia, ne voi sisältää räätälöityjä palveluita, joskus ne on ihan vain sarjalippuja. Ja sitten vielä se, että ne on myöskin sinne hallinnoijan päin, niin niillä on myös funktioita. Osa hallinnoi, kontrolloi resursseja, dataa, se on näistä osassa. Ne on viestintätavoittamiskeinoa, niillä kontrolloidaan myös käyttäjiä, käyttäjämääriä ja sitten resurssien kontrollointia, että sama ihminen ei esimerkiksi käytä montaa kertaa tai yli. Eli tavallaan sitten kun näitä mietitään, miten näitä kehitetään, niin sitten täytyy aina miettiä, että mitä me tarvitaan, tarvitaanko me dataa, tarvitaanko me rajata käyttäjiä, mitä me näitä tarvitaan. Ja sen lisäksi näillä on myös erilaisia tavoitteita, jotka kaikki eivät ole kulttuurihyvinvoinnin tavoitteita. Siellä on myös sitten erilaisia esimerkiksi kasvatuksellisia tavoitteita. No ne elementit, mistä sanoin, että mistä se vaikuttava palveluvalikoima näyttää koostuvan, on tässä. En käy niitä kaikkia tästä läpi, nostan muutaman siitä esille, jotka on ehkä, no en sano merkityksellisimpiä, mutta hyvin merkityksellisiä. Ja ensinnäkin tietysti lähdetään siitä, että nyt ihmisten tarpeet, mitä ne tarvii? Tiedetäänkö me, onko me kuultu asiakkaita? Asiakastietoa kerätään paljon. Turun kaltaisessa valtavassa organisaatiossa se näyttää sirpaloituvan, eli se ei välttämättä kuulje, mutta tietoa on tullut kyllä ne ihmiset, jotka niitä kortteja pyörittää, niin paljon tuntee niitä. Ja me on myöskin suoraan kysytty. Ja nuoret kaipaa sosiaalisuutta ennen kaikkea. Se puute sieltä nostettiin. Et kun sä saat yksi one-on-one kortin, niin sä haluat ehkä yhteisön tai sä et uskalla mennä sinne yksin. Tästä puhuttiin muun muassa nuorisovaltuustossa paljon. Sitten myös valinnanvapautta ja itseä kiinnostavia palveluita. Eli se, mitä sillä saa, ei aina ole sitä, mikä kiinnostaa tai mikä tarttuu. Mutta sosiaalisuus nousee ja se nousee kaikissa muissakin. Että kaivataan sitä seuraa sen kortin tai lähetteen lisäksi sen rinnalle. Toinen iso asia, joka on käynnissä ja joka tulee varmasti teille, on se, että no miten tämä hoidetaan teknisesti. Yksinkertaisimmat kortit on tosi kustannustehokkaita. Pahvikortin jakelu kaikille koululaisille ei ole ihan mahdoton operaatio verrattuna esimerkiksi sovellukseen, jossa tarvitaan kaikki vanhempien luvat ja niiden sitten se tavallaan katkee se ketju siihen, jos se ei saada sitä vanhemman lupaa. Se on aika iso kynnys silloin ja silloin todennäköisesti se katkee niiltä, jolla se tarve on kaikkein suuri.
mutta sitten on erilaisia verkkoprofiilisovelluspohjaisia, on ihan sellaisia, jotka on ihan fyysisiä, tai sitten on tällaisia, jotka on kytketty jonkun toisen palvelun palvelusuunnitelmaan, kuten kotoutumispalvelut täällä. Ja tämä on siitä merkityksellinen, että näiden kehittäminen maksaa aivan samperisti. Jos sä lähdet kehittämään sovellusta, niin, tai ottaa käyttöön kaupallista sovellusta, niin se kustannustaso on sellainen, sitten täytyy miettiä, mille kaikille tuotteille niitä kannattaa tehdä. Ja missä vähempikin riittää. Esimerkiksi fyysisestä pahvikortista, jossa ei ole välttämättä, niin me ei saada kauhean kätevästi dataa. Se tuottaa sitten ongelma jossain toisessa kohdassa. Me ei saada sitä kivaa seurantadataa sieltä. Eli nämä on aina punnitsemisia. Sitten tämä on se murheenkryyden. Tunnette varmaan tämmöisen jutun kuin viestintä, joka epäonnistuu aina. Tämmöisessä tuotteessa voi viestiä sitä tuotteesta itsestään tai sen kautta saatavista palveluista. Sitten sitä voidaan tehdä eri tavoin. Ja tässä nyt on semmoinen, tämä on siis oikeasti ongelma, ja yksi liittyy siihen, että näitä on paljon, ja yksittäiselle tuotteelle viestintäresursseja on vähän. Mutta myöskin se, että kun me halutaan tavoittaa niitä ihmisiä, jotka eivät siellä kulttuuripalveluissa käy, niitä perheitä, niitä nuoria, niitä aikuisia, niitä ikäihmisiä, niin he eivät välttämättä seuraa niitä kanavia, joita me ollaan totuttu käyttämään. Ja silloin, mitkä on se tavat? Ei pelkästään, että kelle me mihin Insta-kanavaan me nyt näitä tuutataan tai perustetaanko me TikTok-tiili, vaan se, että onko joku ihan toinen taktiikka. Pitäisikö meidän mennäkin yhteisöjen kautta? Pitäisikö meidän yrittää löytää jostakin kautta omaiset? Vai onko tämä sellainen juttu, josta kannattaisikin viestiä sieltä ammattilaisten kautta, viedä tämä sinne palvelutarjottimille? Et siinä vaiheessa, kun löytää itsensä ja jokainen meistä löytää, että hitsi, kun tämä porukka on niin vaikea tavoittaa. Nämä on tosi hankalia, niin sitten täytyy miettiä, kuka tässä on hankala, että onko se vain mun ajatus vai onko se joku toinen. Toinen niin kuin meidän ajatus on jotenkin rajallinen siitä, että missä nämä ihmiset liikkuu, kuka ne saa vakuuttuneeksi siitä, että tämä voisi olla hyvä juttu. Ja sitten viimeisenä kohtana tämä kohdennus. Eli kortit on pääasiassa siis universaali. Ne on kaikille, jotka kuuluu siihen kohderyhmään. Osassa on vähän rajatumpi kohderyhmä. Ikä on tietysti näissä melkein kaikissa, mutta saattaa olla, että siellä on joku etuus, niin kuin kimmokerannekkeessa. Ja sitten ne taustalla olevat tavallaan ne oikeat kulttuuripalvelut on sellaisia kaikille avoimia. Ja tämä universalismi on ihan hirveän tärkeä, että tämä on tullut myös haastatteluissa uudestaan ja uudestaan, että kulttuuri ei erottele, me ei haluta leimata. Mutta sitten toisaalta meillä on myös perusteita kohdentaa. Kohdentaa paitsi sitä viestintää, myös niitä tuotteita, myös niitä rahaa, sitä resursseja niille, joilla niitä hyvinvointitarpeita ja myös kulttuuristen oikeuksien vajeita on. Ja tämä on nyt semmoinen, niin kuin, että kenelle? Onko meillä se hytepainopisteet, se syy, että me on hytessä tunnistettu hyvinvointikertomuksessa on vaikka leskeksi jääneet, ikääntyneet tai koulutuksen ulkopuolelle jääneet nuoret. Valitaanko me sieltä ne kohderyhmät, joille me ryhdytään puskemaan? Vai etitäänkö me esimerkiksi niitä ihmisiä, joille kulttuuriset oikeudet on vaillinaisia, jotka jää niistä paitsi? Ja tämä on silloin ihan konkreettinen kysymys, eli ruvetaanko me rajaamaan jotakin vai ei? Eli mikä on se arvoperusta? Annetaanko me mahdollisimman monelle samankorkunen laatikko? Ryhdytäänkö me korottaa jonkun porukan laatikkoa? Joku ei saa sitä koroketta, sitten meidän täytyy hyväksyä se. Joka tapauksessa yritetään pois siitä nykyisestä todellisuudesta, eli kulttuuri on tosi eri arvosta. Sen käyttö on hyvin eri arvosta ihmisten kesken. Tai ainakin se, mitä me helposti kulttuuriksi ajatellaan, kulttuuri on toki sitten. Jos me ajatellaan kulttuuria tosi laajasti, niin sitten me voidaan päästä tuonne liberation puolellekin. Mutta loppuklausuuliksi ennen kuin pääsette syömään, niin tärkeintähän on se ihminen. Ja tärkeintä
on se, että hän saa jotakin itselleen mielekästä. Mutta se ehkä, miten mä tätä lausetta vähän fiksaisin, olisi se, että et toki meillä ei ole massaa. Meillä on erilaisia ryhmiä, ja mitä paremmin me opitaan ymmärtää, minkälaisia ryhmiä meillä on, sitä osuvimmin saadaan ne ketjut menemään, pysymään ehjinä ja tarjoamaan sellaista. Sen lisäksi meillä on hirveän paljon taipumusta. Tunnustan ja allekirjoitan itse tämän, että me mietitään, että me tehdään joku palvelu, joka menee sille asiakkaalle. Tai niin, asiakkaalle, ihmiselle. Mutta entäs jos se ihminen löytäisi sen sellaisina mahdollisuuksina, jotka sopii hänelle. Ja sitten eihän se ihminen tule hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, vaan se etsii elämälleen mielekästä tekemistä. Niin tollaisilla fiksauksilla mä tekisin tätä työtä. Tässä tapauksessa kiitoksia, ja lopullisia tuloksia hankkeesta tulee sitten joskus vuodenvaihteessa. No niin, suuret kiitokset Kirsille tästä esityksestä, ja jäätkö Kirsi tänne vielä nyt hetkeksi? Kyllä, eli voi kysyä, koska me ollaan pikkasen tässä aikataulusta jäljessä, mutta ennen kuin lähdette syömään, niin mä ohjeistan teitä vähän ja ohjeistan tuota seuraavaa osiota myöskin lounaan jälkeen, eli kulttuurihyvinvointitreffejä. Ja ensin tuosta lounaasta, eli lounasta löytyy tästä samasta kerroksesta. Kun te poistutte tästä auditoriosta, niin kulkakaa sen aulan läpi ihan sinne toiseen päähän, eli vastapäätä niitä vessoja. Siellä on vasemmalta käynti lounaslinjastoille, ja niitä linjastoja on 2, ja molemmin puolin voi ottaa ruokaa. Eli yhteensä 4 linjasta saa ruokaa, ja kaikissa on samat vaihtoehdot, ja kahvi kuuluu myös tähän. Ja iltapäivällä meillä ei ole erikseen kahvia, joten nyt kannattaa sitä kahvia ryystää, jotta sitten jaksaa tämän iltapäivän. Ja me jatketaan sitten tässä kulttuurihyvinvointitreffeillä. Ja kun teillä on ne laput tässä, ne nimilaput, mitkä olette saanut tuolla ilmoittautumisessa, niin jos sun lapussasi on vihreä pallo, niin palaa takaisin tähän auditorioon kello 13. Jos sulla on lapussa musta pallo, niin jää tuohon aulaan, eli siinä missä meillä oli aamukahvit. Tai jos sulla on punainen pallo, niin jää sinne ravintolasaliin, tuossa on se iso ruokasali. Ja me organisoidutaan 3 ryhmässä näille kulttuurihyvinvointitreffeille. Jos sulla ei ole mitään väriä, niin sä voit valita mihin sä näistä menet. Eli tosiaan kello 13 jatketaan, ja muista se sun värikoodi, vihreät auditorioon, mustat aulaan ja punaiset sitten ravintolasaliin. Ja hyvää ruokahalua.